Tervetuloa haastatteluun, Jonas Dotofors, havussa $1 miljoona, Turakse kolmas sijaa, ensin nykyinen pelaaja, kaikki roolit käytännössä oot kavunnut läpi ja oot tehnyt mun mielestä aika tämmösen pikamatkan tavallaan aika korkeallekin tasolle CSS. Onks pää täyttää huimannut, kun tuntuu, että tää tahti on ollut kovaa tässä viimeiset 1,5 vuotta? No, en mä sanois pikamatkasta, että kyllä tässä varmaan 5-6 vuotta koettu päästä tähän pisteeseen, mutta sitten nämä isommat muutokset olisi tapahtunut tässä 1,5 vuoden sisään. Et kyllä tässä on duunit. Niin, okei, no toi klassinen. Ehkä se näyttää ulkopuolelta siltä, että nyt niin 1,5 vuotta tuo, sitten vähän taas taso nousee seuraava joukkueeseen ja näin poispäin. Mutta niin tietenkin siellä on kyllä taustallakin duunia tehty ja noita joukkueet on ollut ennen kovaakin. Onko sinulla ylipäätään ennen kovaa noista joukkueista tai siitä matkasta siinä vaiheessa jotain mikä jäi mieleen tai mitä halusit tuoda esiin, koska mulla suurimmasta osasta kysymyksestä lähtee tuolta vasta kovaa ajoilta eteenpäin? Mitähän mulla olisi tulisi mieleen? Ei oikeastaan mitään sen suurempaa tapahtunut ikinä niin oikeastaan ennen sitä kovaa. Mä pelasin kaikissa eri jengeissä aika monen ihmisen kanssa ja käytiin laneilla ja ei mitenkään nyt hirveästi tullut mitään menestystä siinä ja aika semmoista tasasta juurtoa se oli, että ei siinä niinku oikein noussut mihinkään missään kohtaa. Joo, yksi joka mä nostin esiin tuolla oli toi Vectorma 2018, silloin taisit Conquerissa pelata ja silloin tuli voitto sen aikaisesta iGameista, missä pelasi Sagertoni, Twistaa, Karoni, Xartea ja Refleksiä. Muistatko tota ja tuntuuko se yhtään silleen merkitykselliseltä, että hei nyt kaatuu aika kovia kavereita? Tähän mä muistan ainakin, että niillä oli ollut aika vaikeita ollut siihen aikaan ja oltiin jotenkin silleen aika nuoria tyyppejä oli siinä meidän jengissä, niin kaikki ei ajatellut mitenkään, että ne olisi jotenkin meitä parempia tai mitenkään ihmeellisemmin, että me tiedettiin, että me voidaan voittaa näin helposti. Joo. No siitä sitten, mennään sitten tuohon kovaa aikaa, eli Mikä toi on? Toukokuu 2019 liityt kovaan. Ainakin ensin videolla siinä haastattelussa, lyhyessä 6 minuutin haastattelussa taisit sanoa ja mainita, että se oli ehkä semmoinen ensimmäinen askel kohti semmoista ammattimaisempaa toimintaa, niin kuin iso muutos se oli noista Conquer Nyrki trialeista eteenpäin toi kovaan liittyminen? No se oli just semmoinen, että mä olin siinä alusta lähtien, Timo otti mun yhteyttä ja sitten juteltiin sen kautta koko projektista ja se kysyi mua kasaan se jengi, niin mulla oli vähän semmoinen vastuukin siinä, että tekee semmoisen joukkueen, mikä oikeasti haluaa ja minkä näkee, että pystyy kehittyä ja pystyy pärjäämään. Ja toki saatiin myös vähän palkkaa siinä, niin sekin ehkä vähän auttaa siihen motivaatioon ehkä siinä alussa varsinkin, että pystytään sitten lähteä kehittämään sitä koko, niin kuin kokonaisuutta sen kautta ja sitten, että se pitäisi jengiä vähän niin kuin sidoksissa sitten siinä kanssa, että ei vaan lähde yhtäkkiä menee, kun on sopparialla. Okei, eli se oli sun kasaama joukkue. Aika kova suoritus, jos miettii kuitenkin, että kova tuli silleen, tavallaan puskista uutena joukkueena, ja tuntuu, että tuntuu, että aika nopeastikin löytyi suht hyvää menestystä, kun aloitti ihan tyhjistä. Joo, ei siinä taida montaa kuukautta mennä, kun assut taittiin voittaa. Milloinhan ne oli? En muista. Assembly Summer. Joo, mä kai ne olisin jossain elokuun paikkeilla, että ei kauan olekaan tosiaan tuhissu. Mitä sä löysit noi pelaajat? Ketä siinä joukkueessa oli Uli, Derkepsi, Twixi, Pietola ja sinä, eiks niin? Twixi oli vielä havus silloin aikaisemmin. Meillä oli Stove oli siinä alussa. Stoven kanssa mä oon pelannut aikaisemmin parissa jengissä. Sitten Pietola ja Ulin kanssa pelattiin just niin kuin ennen sitä. Et se oikeastaan lähti siitä, että minä ja Pietola ja Uli mietittiin sitä. Me otettiin sinne pieni breikki ennen sitä ja alettiin miettiä, kun meillä ei oikein lähtenyt Mintula. Mintula ei lähtenyt sitten hyvin se vuosi käyntiin, niin me otettiin pieni breikki ja sitten mulle tuli toi tarjous. Sitten mä kysyin, että halutaanko me kasaa uusi jengi ja sitten koitettiin miettiä pelaajia, sitten mä otin selvää siitä Derkepsistä ja kyselin vähän porukalta, minkälainen se on. Ja oltiin just pelattu sitä vastaan joku karsintapeli ja se oli tosi hyvä ollut siinä ja jäänyt mieleen. Sitten päätettiin, että annetaan sille mahis ja ihan hyvä tyyppi ja hyvä pelaaja se on. Olitko tuossa kova joukkueessa in-game-liideri?
Joo. Joo. Ja oliko semmoinen rooli toi pelissä ne johtaminen, mitä sä olit tehnyt sun edellisissäkin joukkueissa, että sä siinä vaan jatkoit sitä kovassa? Joo, mä oon tehnyt sitä, oikeastaan havuun asti tein sitä kaikissa jengeissä melkein, patsi hetken ajan rekursivassa, kun Aleksi B oli siinä, niin se joo. Oli IGL. No toi on aina kiinnostava toi mun mielestä IGL siinä mielessä, että miten siihen päätyy, että oliko se sulla semmoinen pakon edestä, okei, tuntuu, että kukaan muu ei halua johtaa tai sitä vastuuta, vai oliko se semmoinen kutsumus enemmänkin, että se tuli silleen helposti, että tätä mä haluan tehdä, että kummat puolet se lähti tulee. Sanoisin, että se on ehkä vähän molempia, että Suomessa ei ole hirveästi IGL:iä, kukaan ei halua tehdä sitä, niin se on pakko joku tehdä, mutta on se myös osittain sitä, että mäkin tykkään tehdä sitä, mä tykkään olla niin kuin tosi mukana siinä pelissä ja pystyy kontrolloimaan, mitä me tehdään ja kaikki taktiikoita sun muita. Mutta toki ei se ole mikään välttämättömyys ollut mulle, että helposti pystyy havun mennessä niin kuin siirtyä pois siitä ja antaa sahan tehdä sitä. Ja nyt tuo Marko tehdä. No minkälainen in-game leader sä olit? Osaatko yhtään kertoa, että suositko semmoista nopeata peliä vai semmoista hidasta puurtamista, että millainen sä olit in-game leaderinä? Mulla oli aika nopea tempo kyllä pelissä. Että ehkä oli se vahvuus oli just se, kun meillä oli niin kuin yksilölliset oli hyviä aimereita ja sun muuta, niin pystyy just nopeilla peleillä ehkä sitten enemmän yllättää vastustajia. Eihän se huomasi kyllä, että se ei hirveän pitkäkestoista ollutkaan sitten meidän menestyminen, että se oli aina semmoista jaksottaista, että se aina tuli välillä, oli pari turnausta, missä pelattiin hyvin ja sitten saattaa olla seuraava turnaus, missä ei sitten taas ollutkaan enää niin hyviä, ja että se on vähän helppoa lukea sitten se meidän peli. Aivan. Ja tuossa Assembly Summer-voittoa sä viittasitkin, ja aika huikea voitto, jos miettii silleen. Muutama kuukausi yhden sit voititte käytännössä kaikki Suomen hyvät joukkueet siellä, Hornetsit, Havut ja Ässit, ja mitä nyt katteli ja kaiveli vähän reitingejäkin tuolta playoffeista, näkyi reitingin, niin 1.22, eli pelaisit itsekin, eli yksilötaidollakin meni aika hyvin, niin luulet sä, että toi oli se hetki, kun, no mitä, kuukausi toi jälkeen sä liityit Havuun, niin oliko toi se hetki, kun Havu kiinnosti ja alkoi miettiä, että hei, tossa voisi olla ehkä seuraava pelaaja meillä. Mulla ei itse mitään hajoa, kyllä kysynyt ikinä niiltä tosta, että miten päätti kysyä mua, mutta mä uskoisin, että se varmaan se mun niin IGL-läminen ja se, että mitä se vaatii kommunikaation, niin kuin kommunikaatiosta ja siitä pelin ymmärtämisestä on se ehkä, mitä ne lähti hakemaan silloin, koska niillä oli niinku tosi sille ihan ok jengi kasassa jo silloin, mutta sitten niiltä puuttui vähän semmoinen pelin tietämys niinku laidoilta. Ja sehän oli se, että mikä ratkaisi sen käytännössä se, että lähdettiin Havulla pärjäämään, oli se, että mä menin pelaamaan sitä laitaa ja sitten saatiin Olli pelaa entryyn ja sitten niinku kaikki vaan natsas sen jälkeen. Niin okei, eli se oli tommoinen, että joo, roolit natsas ja no nimenomaan toi on varmaan miten mä ainakin kuvittelen, että miksi sä oot ottanut nyt hyviä loikkia ylöspäin nyt uralle, että se peli ymmärrys on kuitenkin tosi hyvällä tasolla ja se, että sä oot just tehnyt kaikkia rooleja, niin kuin mä tuossa alussa sanoinkin, niin oot sä pelannut käytännössä kaikkia rooleja, mitä tuossa pelissä voi pelaa? Bossia, vikkaa, entryy, sit tommoista laitapelaajaa, lurkkerimaista. Aika pitkältä jo. Kaikki on käyty läpi. Joo. Okei, no hypätään siis jo tuonne Havuun. Havu sitten syyskuussa 2019 liityit ja sitten reilun vuoden pelastikin, että se oli nyt pidempi stintti. No miten sä vertaat sitä, jos hyppy tuohon kovaa, vs nyt kovasta Havuun, niin oliko tää, miten tää vertautuu, kuin iso tämmönen hyppy tää oli? Kyllä se oli iso hyppy, että kyllä niin kuin pelaajien yksilötaito oli jo niin kuin huomattavasti korkeampi. Se huomasi niin kuin heti ja se huomasi sen koko ajan, mitä me oltiin. Ja se niin kuin sahan tietämys tuosta pelistä, niin se on opettanut mulle paljon tässä koko niin kuin tämän ajan, mitä mä oon pelannut sen kanssa. Niin, että se oli niin iso ero verrattuna aikaisempiin Suomi-jengeihin, missä mä oon pelannut. Ja mä uskon, että se on vieläkin aika iso se ero ja se kuilu siinä välillä. Niin kuin Havuun ja sitten sitä alempia joukkueisiin. Joo. No, oliko toi helppo päätös? Oliko toi semmoinen, että silloin kun tuli tieto, että tämmöinen olisi mahdollinen tämmöinen siirto, niin oliko se helppo sanoa joo?
Ainakin voisi kuvitella, niin kuin jo kerroit tuosta, että yksilötaito oli selkeästi kovempi ja muutenkin se tason nosto näkyi heti, niin oli helppo päätös vissiin. Mutta kyllä se oli loppupeleissä sitten aika helppo päätös. Totta kai siinä on aina se, että kun sä oot pelannut jonkun tiettyjen pelaajien kanssa, mäkin pelasin Ulin ja Pietalan kanssa varmaan siinä vaiheessa melkein vuoden, niin kyllä se aina vähän mietittää silleen, että ei halus lähteä, niin kuin, kun on niin hyvä porukka kasassa, mutta kyllä se niin kuin on sitten loppujen lopuksi pitää itseänsä ajatella ja sähän varten tämä peliä pelataan loppujen lopuksi, että joka on sua pakottanut pelaamaan. No se on ihan totta, että itseä varten pelataan ja ainakin joillain, tuntuu, että joillain pelaajilla se menee vähän siihen, että liikaa just miettii sitä, että nyt on pelannut täällä joukkueella paljon, näistä on tullut hyviä kavereita, mikä on tietty kiva juttu ja näin, mutta toi, mun mielestä toi osoittaa kyllä aika semmoista hyvää kypsyyttä, että itseä pitää miettiä, se on välillä karu ja välillä pitää tehdä niitä steppejä. Onko sun mielestä Suomessa tai suomalaisilla pelaajilla liikaa tuommoista, että jäädään sinne mukavuusalueelle, eikä oteta sitä seuraavaa steppiä, jos siihen mahdollisuus tulee? Se on vähän vaikea sanoa. Kyllä mä sanoisin, että jossain määrin joo. Että se, varsinkin aikaisemmin se on ollut ehkä se ongelma, että ollaan haluttu pelaa just kavereiden kanssa ja haluttu olla aina pakettidiili ja kaikkea tuommoista. Ja ehkä se on ollut osa sitten niin kuin syynä siihen, että ei ole saatu aikaisemmin mitään Suomi-jengiä niin kuin parempaa. Niin kyllä mä uskoisin, että toi on ihan totta, mutta ehkä se on vähentynyt nyt, en ainakaan tiedä nyt alemmista joukkueista se enempää, että jatkuuko se vielä siellä, mutta ei ainakaan nyt ole tässä meidän tasolla enää jatkunut, kun huomaa pelaajan muutokset. niin tapahtuu kyllä. Mutta joo, oikeastaan Havussakin tuntui, ihan niin kuin tuossa kovassakin, niin hei se lähti heti hyvin käyntiin, että siinä taisi olla toi DreamHack Open -karsinta, mistä pääsitte sinne Rotterdamin turnaukseen. Tuntuuko, että se paikka löytyi heti, se laitapelaaja rooli ja homma lähti kulkemaan? Kyllä mä sanoisin, että silleen joo löytyi paikka, mutta oli ihan käytännössä silleen aika uusi rooli kuitenkin, koska mä oon ollut IGL, niin harvemmin mä oon missään lurkkilla toisella puolella karttaa, niin aika paljon siinä oli opettelemista kuitenkin niin kuin alkuun, että siinä meni mun mielestä aika pitkään. Et ehkä mä sanoisin, että mä sain vasta puolen vuoden päästä niin kuin mun pelin semmoiseen, niin kuin mitä mä haluaisin sen olevan, ja niin kuin minimissään, että totta kai vielä on paljon opettelemista, mutta aina roolin vaihtuminen niin on aika iso homma kuitenkin. Mikä siinä oli haastava siinä laitapelaajana, lurkkerina pelaamisessa, ja mä haluatko nopeasti kanssa selittää, että mitä se tarkoittaa toi rooli? No joo, eli no lurkkerina eli laitapelaajana pelaaminen on sitä, että sä oot käytännössä toisella puolella laitaa, harvemmin tulee ketään niin kuin sun puolelle niin kuin sun joukkueesta auttamaan. Saattaa olla vaikka training kujaa, että sä saatat olla sillä yksin välillä 15 erää, mutta välillä saattaa joku tulla auttaa sua tai tehdä jonkun taktiikan sieltä, mutta sitten se on sitä, että sä pidät niin kuin sen hallussa sen paikan siellä ja teet painetta ja koetat saada vastustajat pysymään myös siellä laidalla ja ehkä mahdollisesti kääntämään niin kuin ylimääräisiä pelaajia sinne laidalle, että sitten hyökkääminen muualla on helpompaa. Niin se ei varmaan ole mikään se helpoin, tai ainakin voisi kuvitella, koska niin kuin sanoin, niin painetta pitää antaa, mutta sitten kanssa ei saisi missään nimessä kuolla, koska sitten se paine hävii ja sitten se hyökkäys tulee vain yhdessä suunnassa, niin se on varmaan siinä se vaikein. No mitä sitten löysit se? Miten se alkoi toimia sitten loppujen lopuksi? Sinä näytät, että kesti puoli vuotta ennen kuin se alkoi sitten loksahtelemaan, niin mikä, oivalsit sä jotain siinä sen puolen vuoden aikana? Ehkä se niin kuin sopiva määrä niin kuin passiivisuutta ja aggressiivisuutta, se, että pitää tietää, että se on ehkä mulla ollut ehkä enemmän se aina se, että mä pelannut vähän passiivisemmin, mutta se pitää löytää se oikea aggressiivisuus siinä myös, koska ehkä nykymaailmassa ei ole paikkoja niin kuin lurkille, joka on liian passiivinen. Vaan pitää olla aggressiivinen, sun pitää se, että voi olla siellä toisella puolella karttaa niin kuin ketraat ja odotella kuin omat hyökkäjät, vaan sun pitää yleensä tehdä se pelitys ja koittaa saada fragia tai saada jotain rotatoja näitä, että sä et ole ihan hyödytä siellä. Et ehkä se oli se, mikä mulla oli, ja sitten tietenkin se, että uusi paikka ja uusia kulmia ja uusia pelityksiä ja kaikkea mahdollista, niin sitten, ja vielä uusia taktiikoita havussa ja uusi IGL ja kaikki tuommoinen niin kuin yhteen pakettiin, niin on aika paljon niin kuin purtavaa. Et sit se vaatii omaa aikansa, että se niin kuin tulee mukava olla siellä edes. Aivan. Oliko toi mä vähän puhuin tuosta Rotterdamin karsinnasta, niin oliko se ensimmäinen ulkomaan reissu sulla? No havussa ainakin. Joo, oli se ylipäätään CS parissa. Okei. Okay. No, millainen reissu oli siellä?
siellä oli aika tiukkoja matseja, hyvä voitto alkuun Crazystä, sitten Forzalle tiukkaa tappia, loput sitten, tai sitten Crazylle hävitä jo 1-2, että siihen jäi se kulku, mutta mitä jäi siitä käteen tuosta kokemuksesta? No selkeästi siellä oli oikeastaan aika hyviäkin joukkueita, niin tuntuuko se heti, että nyt on aika kovia vastuksiakin vastassa? Kyllähän se oli ihan siistiä, että eka ulkomailla niin ja sitten käytännössä ensimmäinen kerta, kun pääsee itse pelaamaan silleen vähän noita parempia jengejä vastaan, niin tosi hyvä fiilis se siinä oli. Mä muistan eka crazy peli Best of 1, niin se oli kyllä aika hyvä peli, varsinkin meikällä oli se joku umppiassa siinä jossain kohtaa, niin mä muistan sen. Sitten se seuraava Forza-peli, mä muistan siitä sen, että me hävittiin Nukes, oliko se 13-13 vai jotain tuommoista, ja vihulla oli dessut ja nolla rahaa, ja me vedetään Nuken pihalle, koitetaan päästä CT-pihalle, ja sitten yksi äijä tappaa meidät mainista, ja yksi Orrealta dessuille, ja sitten me hävitään se peli siihen. Semmoinen, että sitä ei enää ikin tapahtunut sen jälkeen kyllä meidän joukkueessa tuommoista, että kukaan ei ollut kattavassa sitä. Hyviä kokemuksia, ja paljon tulee opittua noista reissuista. Niin, no monesti tuntuu sille, että tuommoisia tappeja pitää melkein kokea, niin siltä se vaan tuntuu. Vähän niin kuin nyt havutaisi postaa BTS-materiaali tuolta, mistä oliko se Shanghai reissu 2017, niin sielläkin kun havus pelasi Aleksi Beet ja Ottondit ja näin poispäin, niin Sergei, niin sielläkin oli niin kuin tosi tiukkaa, mutta ei sit ihan riittänyt, mutta sieltä se yleensä se nousi sit lähteä. Tai ainakin mun paperissa tuntuu olevan niin yleinen kaava, että aluksi pitää kokea noita tiukkoja tappioita ennen kuin voi ottaa se seuraava askeleen, niin ehkä tää oli osa sitä. Mutta ulkomaan reissut puheen ollen, Flashpoint, ihan mega iso reissu sitten oli kuitenkin tuolla Los Angelesissa viime vuoden keväällä. Jos sanotaan Flashpoint 1 ton sanan, noin kaksi sanaa, niin mitä fiiliksi tulee mieleen? Karanteeni, kahden kuukauden karanteeni. No siis tosi hyvä fiilis sitten, kun reissusta jäi, vaikka se olikin aika ihmeellinen se tilanne, mihin me päädyttiin sitten heti, kun me matkustettiin sinne, että Trumpi laittoi rajat kiinni samalla iltana, kun me sinne mentiin. Mutta kyllä me sitten siitä selvittiin, että tosi, niin kuin, tosi hyvin ne hoiti ne Flashpoint-tyypit kyllä niin kuin sen meidän palvelemisen siellä, että ne hoiti meille kaikki ARP-koneet sinne ja ruokaa aamulla ja lounas ja päivällinen 3 kertaa päivässä ja sitten kaupasta toi kaikki, mitä tilattiin ja ei oikeastaan ollut mitään ongelmaa, pysty pelaamaan siellä, että toki sitten kyllä se ehkä jossain vaiheessa alkoi vähän tuntua siltä, että pitäisi saada jotain muuta sisältöä sitten siihen päivään kuin sitten sitä pelkästään pelaamista, mutta niin. Tosi hyvä fiilis jäi kyllä. No toi on varmaan semmoinen kokemus, mitä ei tuommoista tule enää olemaan, siis ihan, no ainakin once in a lifetime, jos ei muuta. Mutta jos mennään peliin, niin siellä kulkee aika hyvin. Kolmosia sieltä tuli. Ja mä haluan miettiä, no Flashpoint, koska ne itsekin mainosta, ne aina markkinoi palkintopottia. Se on tietenkin iso, se miljoona dollaria. Te nettosti, että on 100 tonnia kolmossiasta, niin tuliko tossa mietittyä jo silleen noita rahapalkintoja silleen, että nyt on muuten aika paljon pelissä? Kyllä sitä miettii jo niin ennen sitä turnausta, että kyllä siellä on aika paljon rahaa jaossa, mutta ei sitä ehkä ajatellut silleen, että pääsi sitten niin siihen top 3, missä oli sitten ne isoimmat käytännössä rahat. Että ehkä oli esimerkiksi toiveajattelu ehkä siinä vaiheessa, että pärjäisipä tuolla ja saisi 500 tonnia, 100 tonnia per miehen. Mutta ei se ole yleensä silleen, että en mä pelaa sen takia, että mä voisin voittaa jonkun miljoona potin tai jotain. Että se on yleensä peli kerrallaan ja mä oon tähän pisteeseen asti pelannut aika monta vuotta ilman niin kuin saamatta euroakaan tästä pelistä. Että siihen on syy, miksi tätä peliä pelaa ja pelaa vieläkin. Että nyt on vaan tosi kiva tilaisuus ja mahdollisuus, että pystyy niin kuin saamaan sitä rahaa tästä. Jep. Mitä sä opit tuolta muuten tolleen ehkä pelisesti tai joukkueena tuosta Flashpointin aika pitkästä kaudesta kuitenkin? Että siellä se oli aika pitkä grindi ja tunteet pelasti Mad Lionsia vastaan. En tiedä montako kertaa, no ainakin 2 kertaa ja muitakin hyviä joukkueita vastaan, niin jääkö siellä jotain mieleen? Sitten, mä en tiedä, saisiko tätä vielä nostaa ylös kertoa, mutta siis se Fallenin klutsi, tuliko jotain, mitä sä opit tuolta niin pelillisesti tuosta turnauksesta? Sitten Fallenin klutsista ainakin opin sen, että
venäsin sekunnin vielä ja menisin sen jälkeen vasta selkään, niin mä saisin tapettua, oh, kun tolle tapahtuisi. Niin lähellä. Mutta tota, kyllä siinä oppi niin kuin vähän eri tyylejä, että siellä nyt oli Jenkeistä oli ja sitten Euroopasta ja niin taas olla siinä, mutta kuitenkin tota, eri tyylejä, miten pelataan. Ja kyllä sekin oli silleen, kun siellä oli ehkä niillä jenkkijengeillä, niin kuin parhaillakin jengeillä oli nyt hyvä chanssi saada reeniä, kun meillä oli sitten siellä kaikki näitä eurooppalaisia, niin sitten pystyi pelaamaan ehkä vähän niin kuin useammin sitten niitä hyviä vastaan, tai niin kuin silleen, että ne näki sen ehkä vähän erilaisena sen niiden reenaamisen, niin sitten ehkä meilläkin oli hyvä chanssi päästä pelaamaan niitä vastaan. Mutta tota, niin, en unohin kyllä kokonaan mitä sanoit, mutta tuli ihan opittua, hyvin. Tuli opittua, joo. Joo, hyvä homma. Vialhavusta sen verran, että tietenkin pelasti Suomessakin kaikenmoisia liigoja tietenkin oli, ja Assembly Winteri voittoa, tuli Landtrekki voittoa, Rhein-Neckar Open voittoa, TES Kaukosi 2 voittoa, siis kaikki. Melkein kaikki voititte, mitä Suomessa pelattiin, niin miksi se oli niin helppoa, se suomiskenen dominointi? Oliko se vaan se yksilötaito oli niin reilusti edellä, vai mikä siinä oli? No, kaikki osa-alueet, mitä voi olla, niin siis se kuulostaa tosi, tosi ikävältä, mutta siis sehän on vaan fakta, että kaikki osa-alueet, joukkue, niin kuin joukkue pelaaminen ja yksilöt ja kaikki on vaan niin paljon parempia, ja se on tämän pelin henki. Niin. Näin se menee. Laittaa se copypasta meemin sen, että muiden olisi pitänyt työstää vaan tiimipeliä, yksilötaitoa, taktiikoita, savuja, entriä. Mutta joo, okei. Okay. No siis joo, no siltä se näyttikin, ja ei se tommoille sattumalta käy, että kaikki noi voittaa, mitä vaan vastaan tulee. Mutta sitten joukkue, jonka logoa sä edustat nyt tälläkin hetkellä, paita päällä, represent, ense, sieltä se nousi. Tuossa marraskuussa liityit, siis eikö tää nyt oikeasti aika... Mä sanoin, että tämä oli niinku tämmönen pikajuna, mutta siis kai sä voit ymmärtää, miksi tämä tuntuu pikajunalta, kun katsoo näitä joukkoja, että nousee, nyt nousit ensee. Vuodessa niin. Havusta ensee. Niin, kyllä. Sä tuossa siinä haastatteluvideossa vähän, no silleen letkautitkin, en mä tiedä, oliko se kovin tietoisesti, mutta sanoit silleen, että sä et oikein, et itsekään ollut ihan varma se, että en mä tiedä, miksi minä, mutta mä oon, että mut valittiin, niin oot sä yhtään saanut mietittyä sitä lisää, että miksi just sä päädyit ensee, että miksi ne valitsi just sut? Mä sanoisin, että se on just siitä mun, että mä oon se roolipelaaja, mä oon se niin kuin lurkki, mä oon se mitä niillä on puuttunut ehkä on se, että niillä on ollut liikaa justiinsa aggressiivisia pelaajia, niin jos miettii sitä aikaisempaa. Linnan rivistä oli vielä suomalaisia, niin niillä oli Jamppi ja sitten niillä oli Miikka ja sitten niillä oli toi Jani, niin ne oli kaikki vähän semmoisia aggressiivisia pelaajia. Miikka halusi selvästi, mitä mä sen kanssa juttelin, niin se halusi olla vähän aggressiivisia pelaajia ja halusi mennä ensimmäisenä ja ottaa fragia. Ja sitten niillä vähän puuttui sit se, että niillä oli Jere, mikä pelasi sitten laitaa. Mutta sitten kukas niillä sitten pelaa sitä toista laitaa? No, Miikka vissiin oli siellä välillä, siellä toisella laidalla, vaikka se oli IGL. Sitten siellä oli niinku se koko niiden niinku kokonaisuus ei vaan niinku voinut toimia näiden roolituksien takia. Sitten niitä oli pakko tehdä se päätös, että pitää tehdä jotain ja ne tarvii roolipelaajaa, joka sattuu olemaan meikä havusta. Ja näin mä näkisin sen, että... No mä oon kysynyt tämän näissä kahden muunkin joukkueen kohdalla, niin tuntuu, että vähän pakko kysyä tässäkin. Eli sama kysymys, että millainen loikka tämä sitten oli, tämä ensin hyppääminen? No onhan tämä taas sitten se seuraava loikka käytännössä, että pääsee pelaamaan just noita EPL ja pääsee pelaamaan kaikki noita isompia turnauksia, missä on parhaat jengit. Et hetihän mulla oli niinku, oliko mulla viikkoa myöhemmin, oli sitten se eka turnaus, niinku missä pelattiin Astralista vastaan ja Kaspelissä ja kaikkea. Eli kyllähän se nyt antaa semmoista uutta niinku nälkää siihen touhuun. Et kun me Havulla kuitenkin pelattiin vähän parempia vastaan, mutta sitten kuitenkin se keskittyi siihen, me pelattiin niitä tiettyjä jengejä vastaan, ja sitten oli koko ajan samat jengit ja samat turnaukset. Että se vähän, ehkä vähän kyllästyy siihen, niin sitten nyt kun pääsee pelaamaan näitä tier 1 jengejä vastaan, niin sitten haluaa taas niin kuin ehkä vähän enemmän kehittyä ja haluaa enemmän voittaa ja haluaa vie niin kuin uraa eteenpäin. Aivan. No siis joo, siis sulla oli... Eka peli ensin Astraista vastaan. Aika tommonen, miksi sitä sanotaan, onko se semmonen tulikylpy? Aika villi. Tota ennen
kyllä sä Havus, niin kuin sanoit, niin oli noita hyviä vastuksia, mutta oliko toi eka semmoinen ihan niin kuin megaluokan vastu, eka, ihan niin kuin tommonen maailman ihan eliittijoukkueen vastassa sulla toi Astaris kohtaaminen silloin marraskuussa? Ei ollut ihan eka, mutta VP:t vastaan me pelattiin silloin, kun oli vielä top 10. Se oli sen Berliinin majorin jälkeen. Me pelattiin ECA MDL, eli silloin 2019, ennen kuin me lähdettiin Dallasiin joulukuussa, niin siinä oli se ECA MDL playoffit netissä, niin me voitettiin ne siinä 2-0, ne oli vielä silloin top 10. Että se taisi olla ensimmäinen, mutta ehkä niillä oli silloin vähän jo laskussa se niiden pelaaminen, mutta ehkä niitä ei voi verrata Astralikseen kuitenkaan, että Astralissa on ihan omaa luokkaa, niin kyllä on se ihan eri fiilis pelata niitä vastaan. No mikä fiilis oli pelata Astralista vastaan ylipäätään? Että tuntuuko heti siltä, että tila otettiin pois ja ei ollut niinku yhtään virheisiin varaa, vai miltä se tuntui? Ei, mä sanoisin, että se tuntui edes niin paljon niinku pelin sisällä erilaiselta. Että se tuntui, että ne on ihan samoja tyyppejä, mutta tekee ehkä vähemmän virheitä. Mutta ne tekee myös niitä virheitä ja sulla on myös sitä tilaa tehdä sitä, niin kuin tehdä mitä sä haluat välillä siellä. Se on se, mitä pitää ymmärtää, että ei ne ole mitään jumalia, että kaikki niin tekee virheitä. Että pakko niittenkin on hävitä niitä pelejä, niin ne häviikin niitä pelejä. Et ehkä se on se mentaliteetti vaan, että pitää ymmärtää se ja sitten lähteä sitä kautta työstä, eikä ehkä liikaa kunnioittaa sitten niitä. No se on varmasti ihan totta, mitä justiin tuossa. Ehkä puhutaan vielä vähän myöhemminkin teidän tuosta performance coachista Wilfieldista, mutta tuli hänenkin kanssa puhuttu tuosta ensi podcastista tuosta, että se siinä vaiheessa saattaa jo hävitä sen matsin, jos alkaa just liikaa miettiä, että kuka siellä on vastassa ja mitä se on voittanut ja näitä juttuja liikaa, niin totta kai toi on varmasti oikea lähestymistapa miettiä, että nekin on vaan kuolevaisia. Kaikki tekee virheitä, kyllä. No tietenkin tuossa oli iso murros sitten heti vähän sen jälkeen, kun sä liityit ensin, eli suomalaiset kokoonpanosta vaihettiin kansainväliseen, niin kun liityit joukkueeseen, niin tuntuuko kaikki oli ihan ok, ja oletit sä, että täällä kokoonpanolla mennään pitkä aika? Joo, se oli itse asiassa yksi asia, mitä mä niinku varmistin ennen kuin mä edes kirjoitin nimeä soppari, oli se, että tää on just tämmönen, että tää on pitkäaikainen projekti, että nyt että ei tule mitään penkityksiä, ei tule mitään vaihtoa, ei tule mitään tuommoista, että nyt pelataan. Ja sitten mulle sanottiin, että joo, että on, että tähän me pyritään, mutta sitten niin, mutta sitten tapahtui, mitä tapahtui. Ja no, on tietenkin harmi, että vasta tullut joukkueeseen ja sitten heti on tuommoista jotain draamaa ja kaikkea mahdollista. Ei tiedä edes, mihin oma ura menee siinä, että kyllä sinä vähän joutuu miettimään asiat. Niin toi oli seuraavaksi, mihin mä olin sitten tulossakin, että tuossa vuoden alussa, kun ensin lähti kasaamaan uudestaan joukkoa, että mitä puheesta on ymmärtänyt, niin aika lailla kaikki oli avoinna, niin oliko se kuin huolestunut fiilis, että mitä vitsiä mä nyt liityin, ja oliko se jo tässä sille, että ehdin pelaa muutaman matsin, ja heräskö yhtään tämmöisiä huolestuneita ajatuksia mieleen? En mä sanois, tai siis kyllä siinä, niin kun se alkoi niin kun se koko hässäkkä, niin silloin se oli se ehkä se fiilis, ja se ehkä niin kun jatkoi siihen joulukuun loppuun asti. Mutta sitten, kun me oltiin juteltu niin kun aikaisemmin jo siitä niistä pelaajista suomalaisista, että voiko ottaa jotain, ja tuli aika nopeasti selväksi, että ei pysty ottaa ketään, ja että ehkä kannatakaan myöskään ottaa, että kannattaa vaan ottaa sen riski ja lähteä sille internationaalille jengille, niin kyllä mä sitten niin aika silleen aika nopeasti sitten sain tietää, että mulla on paikka siinä joukkueessa, että pystyi olemaan rauhassa, että oli ehkä enemmän sitä oottelua, että milloin saadaanko mennä tietyt pelaajat ja milloin päästään pelaamaan. Oliko sulla mitään sanottavaa noista uusista pelaajista, vai oliko se vaan, että tai niin, no ehkä mä jätän tuon kysymyksen tuohon, että oliko sulla jotain sanottavaa niistä, kysyttiinkö sulta vai oliko aika lailla silleen, että sen hoiti sitten Saha ja managementti muuten? Joo, kyllä mä sanoin niin kuin heti alussa jo, että toi Dykka ja Snappi olisi niin kuin ne, mistä kannattaa lähteä rakentamaan, että IGL ja sitten Dykka on ollut tosi hyvä mun mielestä Sproutissa ja ehkä se on ehkä ollut vähän huonosti käytetty niin kuin siellä Sproutissa kanssa, että se on tosi lahjakas pelaaja ja se huomaa nyt että tosi hyvin, että mihin se pystyy. Joo, on kyllä ekoismatseissa jo huomannut. Niin sä olit
Sulle Dyha oli tietenkin sitten tuttu nimi. Olitko katsonut Sproutin pelejä vai mistä se oli tuttu toi Dyha? Olitko pelannut Face City FPL hänen kanssaan? Joo, no siis olen joskus aikanaan katsonut jotain Sproutin pelejä ja sitten olen pelannutkin monta kertaa niitä vastaan. Ja FPLstä tullut kanssa, mitä mä nyt pelasin tässä viime vuoden lopussa, niin aika paljon, niin siellä mä pelasin sen kanssa ja tulin toimeen sen kanssa ja vaikutti tosi hyvältä ja semmoiselta tosi niin kuin stabiililta tyypiltä varsinkin, että se on tosi rauhallinen tyyppi ja se ei paljon ota niin kuin mistään ressiä, että se vaan pelailee ja joo, on siinä. Semmoinen, että mennään ampu päitä, hoidetaan homma, persoona. Kyllä. Mikä sun mielestä tekee Dyhasta niin hyvän pelaajan, mitä me ollaan tosiaan näissä ihan, tai noikas tuossa Snow Sweet Snow turnauksessa nähtiikin kaikki varmaan katteli ja näki, että kaveri ampuu kovaa ja nopeasti saa tapponsa, mutta mikä sun mielestä vielä tekee tuosta puolalaisesta Dyhasta niin mainion CS-pelaaja? Mitähän se on? Kyllä mä sanoisin, että se peliäily on oikeasti tosi hyvä. Siis se hiffaa niin kuin asioita, se reagoi tosi nopeasti asioihin ja niin kuin se huomaa vaan siitä tyypistä, että se niin kuin oikeasti älyää. Se vaan niin kuin ymmärtää ton pelin tosi hyvin, niin kuin paljon paremmin kuin suuri osa pelaajista niin kuin huipputasolkaan. Ja sitten se, että minkälainen niin kuin tyyppi se on, niin se haluaa kehittyä koko ajan. Se ei paljon niin kuin valita mistään. Sillä on niin hyvä työmoraali, että se on niin kuin, sen kanssa on niin helppo työskennellä, että tulee kysyä sulta, ei sun ei tarvitse sanoa sille mitään sen virheestä, kun se tulee kysyä sulta, että onko tehnyt jotain huonosti sun mielestä tai jotain vastaavaa. Että se, mä en tiedä, että jos on tehnyt aikaisemmissa jengeissä tolleen, niin totta kai se niin kuin, tulee väistämättä kehittymään, että jos on noin halukas kehittyä. Joo. No toinen pelaaja, jonka sä nostit tuossa esiin, että mitä mietit itsekin, niin tämä teidän in-game leaderi Snappi. No, mistä tuli mieleen Snappi, että hän olisi hyvä liidu tuohon teidän joukkueeseen? No siis mä oon pelannut sitä vastaan joskus aikaisemmin ehkä, ja sitten onhan se ollut hyvällä tasolla niin kuin aina silleen. Toki toi kontakti aika nyt oli vähän huonompi, mutta siellä nyt oli tapahtu mitä asioita, mitä tapahtukaan, mutta mä en antanut hirveästi painoarvoa sille ajalle. Mä annoin enemmän sille, mitä sillä on aikaisemmin ollut ja mihin se on niin kuin vienyt joukkueita. Sen huomaa niin kuin sen pelistä, että se kyllä sekin hiffaa tosi paljon siitä pelistä ja sit varsinkin tuolla sahalla ja sille niin kuin, tosi hyvin niin kuin natsaa noi, niin kuin niiden yhteistyöskentely. Ja sitten sekin on tietty tärkeää, että on coachi ja IGL, mitkä pystyy työskentelemään ja oppii toisiltaan. Ei käy niin kuin, vaikka tuolla C9, että lähtee niin joo, yhtäkkiä vaihtua. Okei, eli semmoista ei ole odotettavissa, se on hyvä. Miten sä pelasit Savin alla pitkään, kun Savi oli in-game leaderi, ja nyt sä oot, no Snappi on johtanut, ei nyt hirveästi varmaan vielä, mutta oot varmaan saanut hyvä fiiliksi, että miltä tuntuu pelata hänen allaan, niin löytyykö noissa pelityylissä tai isoja eroja sun mielestä, että miten ne johtaa joukkueita? Kyllä siinä on aika paljon, tai enemmän tai vähemmän siinä on eroja, että se on ehkä enemmän niistä pienistä asioista, ehkä enemmän siitä reagoimisesta, ehkä enemmän niinku alkurundeista, miten me aloitetaan rundit, mutta sitten se kokonaisidea on kuitenkin aina se sama niinku siinä pelissä, että se on ollut vähän haastavaa mulle nyt niinku lähteä, kun mä oon pelannut käytännössä, se on saha nyt IGL, kenen alla mä oon pelannut niinku silleen kunnolla, että mun on kehittynyt se pelityyli, niin se on ollut aikaisemmin mun omaa pelityyliä, mutta nyt se on ollut saa pelityyli. Niin nyt pitää niin kuin käytännössä oppia taas kokonaan uudet systeemit ja kaikki uudet. Niin kuin mullakin on jokaisessa kartassa niin kuin yksi tai kaksi uutta paikkaa, missä mä pelaan. Sitten se on ollut vähän haastavaa mulle nyt alkuun, mutta kyllä se niin kuin sen huomaa siitä, että jos me saadaan toi Markon systeemi toimimaan, niin sitten me ollaan jo aika hyvällä mallilla. Jep. Joo, entä sitten Etusav Saha? Hän siirtyi kanssa NC samaan aikaan. Miltä sun mielestä, kun sä tunnet tietenkin hänet hyvin ja niin kuin sanoit, niin hän on ollut in-game leaderi pitkään oli havussa ja näin pelasit hänen kanssaan, niin miltä on tuntunut katsoa sitä, kun
Saha ottanut tuon valmentajan roolin, niin onko se, miltä se on tuntunut seurata sivusta? Kyllä se on tuntunut hyvät seuraat. Saha, se on tosi fiksu äijä. Mä sanoisin jopa, että se saattaa olla niinku yksi niinku fiksuimpia Suomi, niinku kautta aikojen Suomiskenessä. Sillä on niin paljon annettavaa joukkueelle ja se kaikki, mitä se on annettavaa, niin ei vaan valitettavasti pysty tulemaan sillä, että se pelaa ja on IGL samaan aikaan. Se, mitä se tuo coachina, niin mun mielestä se on 2-3 kertaa enemmän, mitä se toi koko havu aikana IGL:nä. Et sillä nyt on vaan niin paljon enemmän aikaa tehdä sitä ja miettiä asioita, jos ne ei tarvitse itse miettiä. Niin kuin, että, niin kuin, varsinkaan nyt ei tarvitse miettiä yksin noita asioita myöskään. Niin. Et silloin Marko ja se pystyy sen kanssa työskentelemään, ja ne työskentelee välillä pitkiäkin päiviä, että ne saa tiettyt takut ja defaultit ja kaikki mahdolliset valmiiksi meille. Et se, niin kuin se työmäärä, niin musta tuntuu, että ilman Sahaa niin ei me olisi voitettu varmaan edes noita 4 peliä tuossa Snowswitch. Vaikka ne ei ollut mitään niin maailman parhaita jengejä vastaan, mutta se, että Saha on tässä joukkueessa, niin vie meitä koko ajan eteenpäin. Ja ehkä se tärkeä asia niin kuin Sahassa on myös se, että meillä, mä uskon, että meillä ei tule sellaista vaihetta, missä me niin kuin, lopetetaan kehittyminen myöskään. Se on jotenkin, tuntuu vain mahdottomalta idealta niin kuin Sahan kanssa, että loppuisi kehitys. Kyllä Sahassa myös näkyy paljon semmoista potentiaalia, että jossain vaiheessa varmaan mutkin tai joku hyvä valmentaja se on, ja tietty riippuu kuin pitkälle vie teidänkin menestymistä, mutta voi olla, että häntä pidetään jossain vuoden parin päästä ihan yhtenä maailman parhaista valmentajista, en yhtään ihmettelisi. Seuraavat isot matsit taitaisi olla EPL:ssä, ja siellä sitten on, no se on se ensimmäinen kunnon koe, varmaan siitä aika lailla samaa mieltä, niin mitä odotuksia teillä on siihen, että minkälaista menestystä lähdette hakemaan ja näin? No siis totta kai ainahan haluaa lähteä voittamaan ja varsinkin nyt niin haluaa lähteä, niin kuin, että pääsee siihen 3 parhaan joukkoon siinä lohkossa, pääsee playoffeihin. Ja onhan se niin kuin tärkeää mun mielestä varsinkin meillä niin kuin niiden tulevaisuuden kannalta se, että me saataisiin jotain menestystä siinä. Että saa konfidenssiä, tulee se fiilis, että nyt ollaan tehty tämä, mitä pari kuukautta nyt niin kuin silleen, että ollaan tehty niin kuin jotain hyvää duunia, ollaan päästy eteenpäin. Ja se myös se, että niin kuin pääsee sitä kautta pystyy päästä taas eteenpäin toisiin turnauksiin. Pääsee, niin kuin, se vähän niin kuin tulee semmoinen niin kuin efekti siinä, lumipalloefekti, että aina kun sä pärjäät jossain, niin sä pääset seuraavaan, ja sitten se, niin kuin, jossain vaiheessa se on vähän vaikeaa ehkä tippua pois siltä tasolta, kun sä pääset siihen. Niin kyllä se on niin kuin merkittävä paikka niin kuin kaikille. Et mulla on eka EPL, taitaa olla Sphinxillä kanssa. Mä en tiedä, onko no Allu on ainakin pelannut ja Pavel ja toi Marko, mutta kahden meillä on eka EPL. Jep, siellä on 24 kovaa joukkuetta. Noit lohkoja ei ainakaan julkisesti tiedossa, niin Ei puhuta niistä, en mä tiedä, onko niistä se jaettu, ehkä niitä ei ole. Mutta onko siellä jotain joukkuetta, joka tulee mieleen, että ketä vastaan sä ootat, etenkin, että et pääsisit pelaamaan? Siellä pelaa ihan maailman kärkinimet oikeastaan, jos katsoo, niin no kyllä siellä melkein kaikki maailman parhaat pelaa, ja sitten jotain muitakin joukkueita tuolla, Endpointia, ja Mibri ja Timua, niin sun muuta, niin nouseeko sulla joku esiin sieltä, että hei, vitsi mä ootan, että mä pääsen pelaamaan vaikka Simplejä vastaan tai jotain? Ei mulla ehkä mitään tiettyä jengiä vastaan, että ehkä se on enemmän, että haluaa vaan voittaa ne kaikki jengit. Ei sillä ole sitä väliä, että mikä jengi siellä tulee. Totta kai aina voi miettiä, että Vitality ja Astralis ja Navi, mitkä nämä top 5 jengiä maailmassa on, niin on aina semmoisia, mitä sä haluat eniten voittaa kaikesta, tai varsinkin sen top 1. Mutta ihan samalla tavalla ne kaikki muut pelit on ihan yhtä tärkeitä meille tällä hetkellä. Et se on vähän vaikea, me lähtee ottaa sitä kovinta päänahkaa siinä vaiheessa, kun ei vielä ottanut sitä helpoitakaan. No, toivotaan menestyt sinne. Mä ootan innolla ainakin niitä matseja. Katsotaan, mitä sieltä sitten tulee. No, hypätään ensin vielä vähän enemmän yksilönä sun pelityyliin pelaamiseen, sun pelaajana. Sä puhuit siinä ensi haastattelussa vielä, että sä tuntuu, että sä ymmärrät joukkuepelaamista jo tosi hyvin. Ja se ehkä alkaa olla semmoinen, että se on hyvä tasolla, mutta sä puhuit vielä, että olisi yksilötasolla parannettavaa, niin mitä sä tarkoitat sille, että miten sun pitäisi vielä kehittyä yksilönä, ja
ja sitten ehkä, että mikä sun katto sun mielestä on yksilöpelaajana? Mulla on ollut aika silleen havuaikana, mulla on ollut tosi niin kuin tasaista mun pelaaminen mun mielestä, että mä en ole ollut mikään älytön frägäjä tai mitään, mutta mä en ole myöskään ollut sitten niin kuin älyttävänä huonokaa. Et se on ehkä ollut se, mikä mulla on vahvuus ollut, mutta mä halusin ehkä kehittää sitä, että niin kuin pystyisi nostaa sitä pohjaa vielä vähän ja pystyisi ehkä olemaan sitten niin kuin se yksi parhaimpia roolipelaajia, mitä on. Niin kuin. Et on mulla on nyt vaihtu kaikissa kartoissa yksi paikka vähintään tai kaksi paikkaa. Nyt se vaihtuu vähän silleen, että lurkkina se vaihtuu vaan laidalta toiselle, mutta se on silti eri laita ja se on ihan eri paikka, miten sä pystyt pelaamaan. Niin varsinkin nyt mulla on se, että se niin kuin noi pitäisi saada jotenkin fiksattua, että mun pitäisi tietää vähän, että mitä mä siellä teen. Ja toki se sitten tulee aikana sen mukaan, että mä tiedän, että miten meidän toi taktiikkakirja toimii ja mitä meidän reagoinnit on ja kaikki. Et se on mulle tosi tärkeää, että mä tiedän ihan niin kuin tismalleen kaiken, mitä tyyliin Marko suusta tulee tämän rundin aikana. Ja mä pystyn vähän ennakoimaan sitä ja pystyn tekemään sen mukaan niin kuin mun omat pelitykset siellä. Mutta se on semmoinen asia, mitä se vaatii aikaa. En oleta, että se tulee tässä välttämättä parissa kuukaudessa, mutta saattaa olla, että ehkä muutama kuukausi, 4 kuukautta, niin sitten se alkaa olemaan jo sillä mallilla, millä mä sen haluan olevan. Ja sitten se on enää sen jälkeen niin kuin sit kiinni, että pääsee kehittämään sitä vielä paremmaksi. Että olisi se paras laitapelaaja vaikka junan tikkarin päällä tai jossain ihan sama. Että mä haluan olla vaan aina se parempi kuin se vastustajan pelaaja siellä. Niinpä. Joo, eli niin, no toi on varmaan aika vaikea just, jos taas vaihtuu rooli, mutta toisaalta sitten jos sä alat tämän hallitsemaan, niin hei, sitten taas yksi uusi juttu, niin kuin CVC, ja tuntuu että sitten on kaikki roolit ainakin käyty jossain vaiheessa läpi. Joo, no mä olisin halunnut vielä vähän tarkemmin, vaikka sä vähän sivutit tätä aiheetta tosta, että millaista on pelata ihan kärkinimiä vastaan, ja sitten jotain noita, mitä havuissa pelaisit, että hyviä joukkoja, mutta ei ihan niitä kärkinimiä vastaan, niin mitä eroi siinä on, että pelata niitä NS Tier 2, 3 vastustajia vastaan ja sitten ihan sillä Tier 1:llä? No se ehkä Tier 2, 3 jengit on vähän semmoisia, että nyt vastaan pääsee aika helposti niin kuin pälkähästä sillä, että teet virheitä ja reagoit vähän huonommin ja kaikkea, että reagoit hitaammin, mutta sen kyllä huomaa niin kuin jotain Asterista vastaan, että se niin kuin reagointi pitää olla oikeasti, se pitää olla tosi nopeata. Ja kaikki ehkä ne on niin valmiina silleen kaikkeen tuntuu, että oleva, että ne on vähän niin kuin olisi jotain superihmisiä, mutta ei nekään kuitenkaan ole, että se pitää jotenkin saada se pelin niin kuin luku ja pelin kulkuvaa näyttämään niin kuin niiden silmään vielä enemmän siltä, että kun ne älyää siitä pelistä niin paljon, niin ne vähän osaa jo odottaa, että mitä sä teet sitten seuraavaksi. Jep, niin se nopeus on varmaan se, ja ehkä se päätöksenteko nopeus myös. Mä en tiedä, sä voit korjata, jos mä oon väärässä, mutta mun mielestä se ainakin näytti siltä tuossa Snow Sweet Snowssa, että teillä oli aika nopeat päätökset, että tuntui, että pystytte nopeasti vaihtaa sitä tahtia ja ehkä reagoimaan, jos jostain tuli pikki tai jossain spottaa sitten monta pelaajaa, niin onko se nyt tuntunut, että se on suht nopealla mallilla se teidän joukkueen tempo tällä hetkellä, vai voiko sitä vielä parantaa? On se niin kuin sille ihan hyvällä mallilla. Mun mielestä meillä on niin kaikki on tosi hyvällä mallilla verrattuna siihen, että miten vähän me ollaan pelattu. Ja ehkä siihen on ollut syynä sit se, että me ollaan pidetty niin pitkiä päiviä niin kuin teoriaa, että meillä oli ekat 2 viikkoa präkättiin, aloitettiin 12 päivällä ja lopetettiin 10-11 aikaa illalla. Et siihen mahtui tosi paljon teoriaa, tosi paljon präkkejä, mutta se reagointi voi olla aina nopeampaa. Se ehkä tällä hetkellä se haaste on silleen, että kun mullakin on tosi niin kuin hyvin midrankalle ei ollut ja sitä niin kuin reagoimista justiinsa, mihin mennään ja mitä tehdään, niin ehkä tällä hetkellä on vähän se, että kun ei näe sitä kokonaiskuvaa niin hyvin vielä, että mitä snappi haluaa siinä rundissa tehdä, niin sitten se ei ehkä tule välillä suusta heti. Ja sitten tietty se, että kun puhutaan enkkuun, niin sitten se vaatii oma aikansa. Kyllä siinä on niin kuin silleen, mulla on hyvä enkku ja mä oon tottunut puhua enkkuun, mutta on se silti eri asia niin kuin pelissä puhua sitten sitä kuin suomea. Jep, onhan se. Mä olisin muuten vielä, sori mä pomppaan vielä tonne, nyt kun tuli tästä enkun puhumista kommunikaatiosta mieleen, niin
ainakin Nukessa nyt katselin, että pelasit tota CT-puolella hallia siellä Spinksin kanssa. Onko se nyt, sä pelaat siellä halli Spinksin kanssa? Joo, pelaa sitä ovea ja rotateesi, putkirote. Niin, onko siinä ollut vielä mitään, onko se sujunut hyvin? Mä oon kuullut Spinksin, että aikamoinen vitsiniakka kyseessä, että mitä tykkäät pelata hänen kanssaan? Joo, Spinks on kyllä hauska äijä. Mutta ei meillä nyt ollut sille mitään kummempia ongelmia. Ehkä enemmän se, että meillä ei ollut setuppeja. Että se on ollut pelkästään niinku puhtaasti sitä kommia. Et joo. Mä aika paljon ohjailen just mun roolissa niinku kaikkia sit muita. Että mä ohjailen Spinksiä. Aina kun mä oon jossain tuossa saitelle jonkunkaan, niin mä ohjailen sitä vaikka Overpassin Pavelin kanssa. Niin se on ehkä ollut enemmän sitä, mutta nyt se on työn alla nyt noiden offien jälkeen, kun vihdoinkin pääsee taas reenaan, niin se on työn alla, että saadaan ne setupit, mutta silläkin on tosi hyvä niin kuin kommi, että ei se todellakaan ollut niin kuin huonoa, mutta meillä Nukea CT on ollut tosi hyvä lähtökohtaisesti ehkä. Joo. All right, se sujuu. Miten sitten, mä kuulin vähän Will Feeliltä, että sulla on vähän niin kuin työmoraalista. Se tietenkin voit kiistää tämä, mutta en mä tiedä, haluatko kiistää. Tämä on tietenkin tosi positiivinen ominaisuus, mutta sille sain käsityksen, että sulla on tosi hyvä työmoraali ja semmoinen iso halu kehittyä tuossa pelissä, niin mistä se kumpuu? Osaatko sä yhtään sanoa? Se on tietenkin vaikea kysymys, mutta mä ehkä olisin kuulla siitä vielä, että miten se ilmenee, että kuinka paljon duunia sä teet tuon pelin parissa? Jaa, mistähän se tulisi? Kyllä mä sanoisin, että onko se halu kehittyä? Se on se halu kehittyä, se on se intohimo tätä peliä kohtaan, että se on se syy, minkä mä vieläkin pelaan tätä, ja mä näen sen niin, että mulla on tämmöinen mahdollisuus pelata tätä peliä ammatikseni, ja mä oon itteni päässyt tähän pisteeseen, ja mä en halua niin kuin hukata sitä mahdollisuutta, että sen takia mä haluan tehdä sen työn, ja mulla on niin kova halu voittaa, että mä haluan, se on niin kuin ainoa se, mitä mulla on mielessä joka päivä, että CS, ja se on vaikka, niin, en mä tiedä. I'm just built different. Nice. Niin, sä haluat voittaa. Mitä sä haluat voittaa? Mitä sä haluat saavuttaa sun uralla CS-parissa? Kaiken, mitä pystyy. Mm. Oh. Totta kai pitää lähteä pienemmistä aina liikkeelle, mutta kyllä se niin kuin loppu unelma, mitä haluaa, on just se, että voittaa niitä majorin tai voittaa majorin. Ja voittaa useamman turnauksen, se, että on huipulla ja pysyisi huipulla, on ehkä se, mitä haluaa. Jep. Niin, no, tänä vuonna toivottavasti majorit on, ja eikö se olisi ihan kiva paikka, voi Tukholma? Siellä olisi ihan kiva nostella jotain pystiin. Se on lähellä kanssa. Niin. Viimeistä 3 reissua ollut jenkkeihin, niin voi pääsee vihdoinkin lähemmäs. Niinpä. No, sit mä mietin No, mä oon tämmönen hasti, mä vaan pompin ja hypin, mut se nyt on tätä, se on tätä. Mut siis, mä mietin kansainvälisessä joukkueessa pelaamista, niin mietit sitä jossain vaiheessa, että sä olisit halunnut tehdä sen, ja tietenkin tää oli aika hassu keissi, että se vähän sattumalta tuli, ehkä yllättävänkin nopeasti, mut oliko sulla jossain vaiheessa silleen, jos sä ehkä mietit urapolkua jo, niin pidit siitä mahdollisuuteen, että sä pelaat jossain vaiheessa kansainvälisessä joukkueessa? Kyllä mä pidin sitä mahdollisuuteen, kyllä mä olen sitä joskus vuosia sitten tehnytkin, että mä pelasin ulkomaalaisten kanssa, en mitenkään nyt hirveän pitkään enkä hirveän vakavasti, mutta tuli pelattua kuitenkin, että ei se mulle ole niin justiinsa, että puhunko mä enkkua vai puhunko mä suomea. Mm. Että jos mulla on vain semmoinen joukko, missä mä tykkään pelaa ja minkä mä näen, että pystyy pärjää ja pystyy kehittyä, niin sitten se on ihan sama mulle, että missä mä oon. Okei, no maantiedosta puheen ollen, mä mietin, että Onko jotain tiettyä maata tai turnausta, missä haluaisit pelata? Sanoit, että nyt viimeiset 3 reissua Amerikkaan, ehkä seuraavaksi johonkin muualle, mutta onko jotain, joka on silleen, että tuolla mä haluan pelata joskus joku legendaarinen Kölni tai sitten Katowice tai joku muu? No siis kyllä noin molemmat, Katowice ja Kölni, että mä oon ollut molemmissa katsojana itse asiassa. Mä olin 2018 Kölnissä ja sitten mä olin 2019 siellä Katowicessa. Oli se nyt ihan siistiä, mutta olisi se siistipää kyllä pelaa se. No noin 2, mutta sitten ehkä jonnekin Aasiaan päin, ehkä jonnekin tuommoisen
voisi olla hauska joskus lähteä käymään, mä en ikinä käynyt siellä. Et se voisi olla jees. Jep. Sitten mä haluan vielä vähän kysyä urheilupsykologiasta. Sä yhdellä videolla, YouTubesta löytyy video, niin mainitsit, että ehkä joskus peliuran jälkeen, mä en tiedä, onko tämä muuttu tästä vähän aikaa tässä videossa, mutta että urheilupsykologia kiinnostaa, niin onko siellä jotain tiettyä aihealuetta, jota sille tietoisesti ehkä mietit ja harjoittelet niin kuin CS:ää katsoen jotain tämmöisiä termejä, niin kuin tasaisuus tai itseluottamus tai intuitio tai mietit sä jotain, että miten ei tiltata, että välttää tilttaaminen tai tuommoiset huonot fiilikset pelatessa, että kuin tietoisesti sä mietit noita juttuja? On siis semmoinen niin kuin osa sitä kokonaisuutta, niin kuin kaikki noja asiat, mitä sä mainitsit, että en mä sanoisi, että ehkä tasaisuus on se, mitä mä niin kuin eniten mietin niin kuin omalla kohdalla. Että miten mä pystyn olemaan tasaisempia. Se tulee vaan sen mukana, että mä opin ton mun uuden roolin ja uuden paikan läpi kotasin ja tien kaiken, mitä pystyn tekemään siellä. Enkä mä ota siitä niin paljon stressiä, mutta kyllä mä niin kuin urheilupsykologia kiinnostaa vieläkin ja kyllä mä voisin nähdä itteni niin kuin joskus opiskelemassa sitä sitten uran jälkeen. Et vähän toi sama työ, mitä toi Ville nyt tekee meillä, niin on vähän semmoinen sama, mitä mua kiinnostaa. Et varsinkin e-sportsin parissa, että tuskin tulen jättämään niin kuin e-sportsia ikinä, kun on niin syvällä tässä. Niin syvältä, että ei kavuta enää pois, niin se on hyvä olla täällä e-sports-kuopassa. Joo, no sä Ville sanoit vähän jo, eli Will-fiilistä puhutaan, niin ei nyt ihan hirveän kauan ole vielä ollut tuossa mukana, mutta kuitenkin hetkisen, niin onko se jo ollut jotain, tai koet sä, että on nyt jo ollut apua Will-fiilistä hänen panoksestaan tuohon joukkueeseen, miten se on ilmennyt? Kyllä meillä on ehdottomasti, että meillä on nyt ollut silleen, että meillä on viikoittain aina yksi on ykköset sen kanssa, jokainen erikseen, ja sitten voi puhua siinä, mitä ihmiset haluakaan puhua, ja sitten meillä on sen jälkeen aina toi niinku viikoittainen ryhmäpalaveri, että siinä tulee niinku Villeestä meidän joukkueen, ja sitten toi Niklas meidän GM, ja sitten jos on jotain, mitä on tapahtunut, jos on jotain hampaakolosta tai ihan sama mitä, niin sitten puhutaan se asia ja sitten saattaa mennä 2-3 tuntiakin siinä, mutta sitten se puhutaan läpi ja sille, että pystytään niin kuin jatkamaan ja päästään eteenpäin. Ja ettei sitten tule mitään isompaa ajan myötä. Et esimerkiksi eilen oli semmoinen päivä, että ei ollut mitään, koska kaikki meni niin hyvin tällä viikolla, niin me vaan jaettiin tai heitettiin läppää. Mutta sitten viime viikolla oli taas jotain vähän enemmän ja sitten se vaati sen ajan, mutta ollaan nyt sitouduttu siihen, me käytetään se aika siihen, että ei tulisi vastaavia tapauksia, mitä on nähty. Aivan. Mä haluan vielä tuosta tasaisuudesta sanoa ja ainakin suositella. Mä en tiedä, ootko kuunnellut sen Elishin haastattelun tuossa DDK-podcastissa, mutta mun mielestä se oli ihan mahtava. Että Elistui aika hyviä ajatuksia tuosta tasaisuudesta ilmoille, mitä mun mielestä oli tosi kiinnostavaa kuunnella. Musta en mä toitota tätä joka tuutis, kun mä mahdollisesti pystyn, mutta siis puhun noista A, B ja C leveleistä silleen, että joskus sä vaan pelaat A-levelillä, ok, sit menee hyvin, mutta se, että sit elis toi ilmi myös sitä, että sit joskus kun on B ja C leveli, että miten silloinkin saa jotain apua joukkueelle, vaikka välttämättä ei tunnet osu ihan kaiken, mutta silleenkin, että ehkä tunnistaa sen, että tänään on vähän tämmönen enemmän C-päivä, että silloinkin saa itsestään jotain ulos, eikä sitten vaivu epätoivoon, niin suosittelen kyllä kuuntelemaan, jos sä et ottaa, jos joku tämän katsoja ei ole, niin kannattaa käydä kuuntelemassa, tosi kiinnostavaa. Joo, kyllä mä kuuntelin sen silloin joskus, kun se tuli, ja on silleen, ajattelen aika samalla tavalla kuin se, että mulla ei ole mikään ongelma olla se supportti tai olla se ensimmäinen tyyppi, joka menee ja joka tradetaan, ja että mulla ei oikeastaan mitään väliä, jos vaikka mulla olisi A-peli menossa, niin sitten sille ei mitään väliä, meneekö mä silti ekana tai heitäkö mä ne valot, koska mä oon niin semmoinen tiimipelaaja, että mulle pitää erikseen sanoa, että mun pitää mennä tyyliin, niin kun, että jos joku haluaa vaan, että mä menen ounaamaan, jos mulla on hyvä peli, niin sitten mulle pitää kyllä erikseen sanoa se, että en mä saata edes hiffaa sitä, että mulla on hyvä peli menossa missä vaiheessa. Joo. Mennään joka kertaiseen tämmöiseen ihan nopeeseen suomiskeinen katsaukseen. Aina kiinnostava kuulla, että mitä pelaajat ajattelee sitten, missä mennään. Niin
Miltä sun näkökulmasta näyttää tämä 2021 vuosi niin kuin Suomiskenen näkökulmasta, että onks meillä hyviä joukkoja, onks hyviä pelaajia, mikä meininki? Jaa, katsotaan täältä, ketä tuolla HTV-rankingista on SC Kova Hornets, oliko sitten tietenkin Havu, mutta ne ei sun pisteet. Joo, ne no siis, niillä ei ole pisteet vielä, joo. Kyllä mä näkisin, no Havu pystyy ainakin sen, mä tiedän, pystyy pärjäämään. Se, mun mielestä se riippuu vaan sitten eniten sit, niinku Ollista. Olli niinku IG-lämisestä ja miten ne saa sen toimimaan. En mä sano, että se ei voisi toimia, mutta se on vaan taas prosessi, mikä vaatii aikaa. Ja se voi toimia tai sitten se ei toimi, se ei tiedä. Mutta kyllä mä uskon, että jos se saa toimimaan niinku edes vähän se, niin tulee pärjäämään niinku ihan varmasti. Jos se saa toimimaan niinku kunnolla, niin sitten en tiedä. Voi pärjätä tosi hyvin silloin, että kyllä ne voi olla niin kuin top 15 jengi tuolla ihan niin kuin helposti tuolla kokoonpanolla. Mutta sitten tota, kaikki nämä muut jengit, niin se on vähän vaikea sanoa, että ne on ollut niin kuin kova on ollut tuolla tasolla, niin ne on ollut aika pitkään tuolla tasolla, eikä niillä on tullut välillä menestyksiä, joku eventti silloin täällä, missä ne on pärjännyt, mutta ei ole ollut semmoista oikein tasaisuutta niillä, että se, en tiedä mikä siinä on, sitten niillä, että ne ei saa sitä toimimaan, että ne ei pääse siihen kehittymään. Et se on tosi vaikea sanoa, kun ei ole itse siellä niiden pelin sisällä, eikä tule seurattua niin paljon niiden pelejä, että mistä kaikki ongelmat johtuu. Mutta totta kai on aina mahdollisuutta, SJ uusi lineen vaikuttaa siltä, että siinä on aika paljon nuoria tyyppejä. Sitten siellä on Arvid vissiin, onko se IGL-nä siellä? Ja, joo, oletettavasti. Niin, kyllä tuossa on niinku ihan potentiaalisia tyyppejä pelaamassa. Että se on vaikea sanoa. Se jotenkin Suomessa tapahtuu. Ei ole Suomessa, Suomessa on niin vaikea ennustaa tämmöisiä asioita, että sulla tapahtuu niin kuin miettii jotain ensinnäkin sulla. Niin. Et se voi tietää. Se vaan tapahtuu yhtäkkiä ja sitten se on. Jep. No siinä. Niin se kieltämättä on jo vaikea. Tietenkin kaikki varmaan innolla ottaa havoit, että miltä se tulee näyttämään. Mä oon vähän tälleen tämmöisessä pienessä SJ-hypejunassa. Mä oon silleen vähän, varovasti mä oon tässä mukana, koska mä tykkään, kun silleen on nuori ja energinen toi joukkue, mutta katsotaan, miten se lähtee oikeasti menemään. Onko sulla jotain pelaajaa, joka tulee mieleen, että tää voisi olla silleen vähän niin kuin HLTV puhua näistä One for the Future, mutta ei nyt ehkä välttämättä ihan edes niinkään kova standardilla, mutta joku suomalainen pelaaja, joka saattaisi popata seuraavana ylös, tuleeko mieleen vai haluatko sä paljastaa? Ei tule kyllä niinku yhtään mitään mieleen, että mä en ole ehkä niin paljon sit seurannut nyt hetkeen niinku suomiskeneen, että mä en osaa kyllä yhtään sanoa, että jos joku pitäisi, niin mun mielestä toi Jemi Havus, se on ehkä, se oli semmoinen pelaaja ehkä, jota niinku saattoi miettiä silloin aikaisemmin, niin kuin johonkin ensinkin saattoi miettiä, että mun mielestä se vaikutti silloin, kun se oli, mikä se jengi oli siellä siis, ja se oli ennen sitäkin, mun mielestä vaikutti, oliko se vetos vai missä, niin vaikutti siltä, että se kehittyy tosi nopeasti, ja nyt mä oon kuullut tosi paljon hyviä juttuja siitä Havussa, että se on tosi äkäinen. Ehkä se on semmoinen, mikä voisi seuraavaksi sitten nousta sieltä. Okei, Jemi, one for the future. All right. Aletaan laittaa tätä pakettia, kivaa rusettia vielä, mulla on vielä pari vaikeita kysymystä, vaikeat lopuksi, näin se menee. Entä sitten, onko sulla tällä hetkellä jotain lempiaktiviteettia tai juttua CS:n lisäksi? Tietenkin sanoit, että paljon on CS:ää, mutta onko jotain muuta, joka tällä hetkellä on se juttu sulle? Tällä hetkellä no urheilu nyt silleen, että nyt vähän ollut pieni breikki salilla käymisestä, mutta pitäisi lähteä taas jossain vaiheessa käymään, kun vähän tämä korona tästä rauhoittuu, niin ehkä se on sitten se aktiviteetti, mitä sitten tulee duuneltua sitten CS-ulkopuolella. Ei tässä nyt ihan hirveästi vaihtoehtoja niin ylipäätään tehdä mitään. Kaikki päivät menee CS-pelaamiseen, niin urheileminen on tärkeää. Se on tärkeää. All right, näillä puheilla. Jonas Dotofors, kiitti tosi paljon, että annoit aikaa ja tulit haastatteluun mukaan. Yes, kiitos paljon.